Oliko timppa? Sinä, joka äsken liikuit täällä, voitko antaa jonkun merkin itsestäsi? Me tiedetään, että sä olet täällä. Oletko se sinä, Hilkka? Kuka oli äsken paikalla? Kerro meille nimesi. Sinä, joka äsken liikuit täällä, voitko antaa jonkun merkin itsestäsi? Me tiedetään, että sä olet täällä. Oletko se sinä, Hilkka? Okay.
Kuka oli äsken paikalla? Kerro meille nimesi. Seinää vastaan. Kuka tuli paikalle? Kuka yrittää tulla esiin? Kenenkä huone tämä on? Täällä asuu. Jumala. Kenen Jumala?
apua. Kuka huusi apua? Sano nimi. Mikä sinun nimi on?